tilaa kanava ja pysy asiassa. Tuntuu siltä, että nykyaikana jokaisessa televisio-ohjelmassa on oltava ainakin yksi pakkohomo, niin pitäähän Karpossakin semmoinen olla. Ei, tällä kertaa se en ole minä. Lähdemme kulttuuripläjäksessämme Helsinki Pride-tapahtumaan. Mitä tuo seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen teemaviikko voisi tarjota niin sanotulle ulkopuoliselle kopialle? Aloitin keskustelutilaisuudesta, jonka teemana oli kaapista ulos tuleminen. Mut sit se kuitenkin pelottiin siinä pienessä kylässä, mä ajattelin, että ei kukaan ymmärtäisi sitä, ja sitten ne kaikki kääntyis mua vastaan. Ja mä yritin sit selittää se, että kyllä se on kyllä ihan mahdollista, ja nytten se onkin. Siitä tulee isoisä ensi joulukuussa. Isän sitten ensimmäinen kommentti oli siihen, että kun lapsi tulee, että no toivottavasti se on sitten tyttö. Mä en minkä takia. No ettei synnytty semmoista hinttiä. Mä kysyin isältä, että jos sä noin ajattelet, niin oletkohan sinä sit hintti vai äiti lesbo, kun musta tuli tällainen. Niin sit sen jälkeen se ei ole esitettyjä kertomuksia elämästä kaapin oven molemmin puolin soisin kaikkien kuulevan. Hauska ja koskettava tilaisuus pisti miettimään, edustanko itsekin sellaista maailmaa, jossa ihmiset joutuvat takiani teeskentelemään jotain muuta kuin ovat. En uskaltanut oikeastaan ehkä sitten kertoa kenelläkään ennakkoon mitään. Mutta kuitenkin sitten pikkuhiljaa ulkomuoto rupesi muuttumaan, vähän vaatetusta rupesi muuttumaan. Mutta tosiaan, noin pari vuotta sitten, hiukan yli pari vuotta sitten, lähdin kesälomalle. Kesälomalla lähtiessäni työpaikalla siirsin työvaatteet miesten pukuhuoneesta naisten pukuhuoneeseen. Ja kesälomalta tulin naisena töihin. Ja siitä alkaen ollaan elänyt naisena, eikä vielä tähän mennessä ole pätkääkään tullut epäilystä, etteikö se olisi mun oikea elämäni. Seuraavana päivänä osallistuin sateenkaarimessuun. Kuvauslupaa en saanut, koska suhtautuminen seksuaalivähemmistöihin repii seurakuntia ja aihe on arka. Oikeus ehtoollisella käyntiin merkitsi tälle kirkkokansalle todella paljon. Tuntui, että moni torjuttu oli otettu takaisin, ja jos kristinuskossa on kyse armosta ja rakkaudesta, niin tällä kertaa luterilainen kirkko osui mielestäni nappiin. Harvoin kirkoissa näkee ihmisten itkevän ilosta ja veisaavan virsiä niin tunteella kuin sateenkaarimessussa. Ilo ei ollut muuttunut suruksi yönkään aikana, kun sateenkaari kulkue lähti aamulla liikenteeseen monien kauhistukseksi. Vääränlaiset perheet, äidit, isät, lapset, yksineläjät ja jopa kulkueeseen osallistuneet täysin vääränlaiset papit ynnä muut täysin väärät ihmiset saivat matkan viime metreillä kuulla joutuvansa helvettiin. On vaikea ymmärtää, miksi tällaisten Jeesus-bussilla liikkuvien fundamentalistien on aina pakko olla myrkyttämässä kaikkea kivaa, aina rockfestareilta perhejuhliin. No mä kerron sun ihan asiat. Esimerkiksi tämä Jumalan mies opetti minulle seuraavat tosiasiat. Ei tarvitse olla homo joutuakseen helvettiin. Helvettiin joutuu jo pelkästään juhlimalla homojen kanssa. Toimittajalla on käynyt satumainen onni, ettei olla Saudi-Arabiassa, koska silloin tämä mies kollegoinen ei pelkästään julistaisi sanaa, vaan he myös kivittäisi minut kuoliaksi. Oli miten oli. Helsinki Pride-tapahtuma tarjoaa vuosittain tajuntaa laajentavaa ohjaamaa kaikelle kansalle. Itse päätin viikon osallistumalla hurjiin loppujuhliin,
missä heterokin saa juhlia ihan homona.